tyypit ei vitussa. Siis oikeesti, te ette voi muistaa tätä legendaarista sarjaa, mitä mä nykyäänkin katon, vaikka se on jonkin verran vanha-aikainen, mutta silti. Siis se on niin hyvä. Ja nyt mä näytän teille sitten klipin. Hei, mä tapaan pojat tänään siellä Liikasen juhlissa. Mä voin viedä nää. Tchauki! Meillä se on... Mikä tämä Summit 2100 oikein on? EU-ytimen aivari. Ideoidaan Kertokaa, mikä se sarja on. Ja jos et... Ja... Sekä tarvaa oikein. Se... Se... Pääsee pelaamaan mun kanssa Fortnitea. Ja se, että mulle pitää laittaa yksityisviestillä. Se, että juu. Joten morjentes.